Marjus, täällä on kokoomuksen vaaliristeillä tuttua porukkaa. Täällä löytyy Hannele ja Hannele vaalipartneri Pekka. Mitäs Pekka, onko sä ehdolla Helsingistä vai? Olen toki, enkä ole Pekkaa pahempi missään tapauksessa. Mikä sulla tärkeä juttu vaaleissa on? Hyvä arki, parempi Helsinki. Hyvän arjen kautta rakennetaan yhdessä parempaa Helsinkiä. Mikä sun ykkösjuttu niin kuin Helsingissä? Se on sosiaalipolitiikka vai liikenne vai mikä? Mä oon ykkösteemaksi ottanut laajasti turvallisuuden. Jokaisen helsinkiläisen pitää tuntea olonsa turvalliseksi. Laajasti käsitettynä. Asia selvä. Oletteko sä Helsingin saanut numerot jo? Kyllä. 222. Kaksi aina kaunihimpi. Pekka Majuri. Eli Pekka Majuri Helsinki 222. Kyllä. Ehdottomasti.